Oikein mukavaa kevättä täältä Etelä-Keuruun Häkkisistä, Keurusselän rannalta ja Itärannalta, eikö niin, Liisa Westerinen? No kyllä vaan. Joo, ja paikka on Pihlaranta. Joo, täällä on paljon pihlajia ja talo on saanut sit siitä nimensä. Juuri näin, juuri näin. Ja meillä on täällä tämmöistä ihanan väristä keväistä juomaa. Ja nyt kerro ensin, mitä tämä on ennen kuin skoolataan keväälle. No tämä ihana roosaväri on tullut vadelmasta, eli tämä on vadelmasimaa. Okei, eli kerro, miten se tehdään. Vadelmasimaa, siis ihan simaa, johon lisätään vadelmaa. Kyllä joo, pakastin vadelmia siihen vaan. Oi vitsi, en ole ikinä maistanut, mutta nythän me maistetaan no niin. Ja kilistellään. Ja keväälle. Keväälle. No niin, tästä tuli uusi suosikki. Hyvä. Onpa muuten hyvää. Sä oot itse tehnyt tämän. Kyllä. No niin. Joo, tästäkin taidosta olen kateellinen. Ja tässä jos meillä on täällä pöydällä, voidaan kohta vilauttaa sitten myöhemmin, tai voin näyttää tänne kameralle, niin tässä oli toisessa pullossa sitten taas koivun mahlaa. Koivun mahlaa. Mä maistelen sitä sitten tämän kuvauksen jälkeen. Joo, se näyttää kovin kirkkaalta ja mutta se ei ole koskenkorva. Se ei ole sitä, joo. Siinä on semmoinen hienoinen makea maku. Okei, no niin. En ole ikinä maistellut. On kyllä kuullut, että se on terveysjuomaa. Nimenomaan sitä. Juuri näin, juuri näin. Ja tämän simankin voi tehdä siihen. Okei, no niin. Nyt tuli liikaa marttailua, koska mä en enää ymmärrä mitä. Hei Liisa, kerropas tästä Pihlarannasta. Milloin te olette tänne laittanut tällaisen ihanan vuokrattavan mökin? No tämä on meillä ollut semmoinen reilu 5 vuotta. Joo. Ja tämä on meillä vuokrattavana Airbnbin kautta ja kivasti on saatu asiakkaita tänne. Ja myös semmoinen 1/4 asiakkaista on sitten kansainvälisiä asiakkaita, mutta tänä kesänähän heitä ei todennäköisesti tule ehkä elokuussa, mutta tiedä häntä. Niinpä, niinpä. No mitäs sitten, käykö paikallisia koskaan täällä vuokraamassa tätä paikkaa? No ei valitettavasti paikallisia, vaan tulee sitten muualta päin Suomea, Pohjanmaalta, Helsingin seudulta, Tampereen seudulta. Joo, mutta hei, siinä vinkki kaikille paikallisille, että tekin voitte vuokrata tätä mökkiä, koska täällä oli nyt ihana tällainen mökki ja sitten on saunat ja tämä on siis Keurusselän rannalla, että voi tulla vaikka omalla veneellä tuohon rantaan, eikö niin? Joo, kyllä. Ja sitten meillä on tuossa kylän rannassa sit oikein semmoinen hyvä rantautumispaikka. Totta, niin sinne joo. Voi vaikka sitten kanootilla tulla. Taikka sitten voi vaikka vuokrata sitten polkupyörän joo. Ja tulla tänne. Aivan. Joo. Nyt kun polkupyöräily on kovassa trendissä, niin ei muuta kuin tänne sitten viikonlopuksi ja sitten sunnuntaina kotiin pyörällä. Niin. Kyllä. Joo. Hei, kerro vähän siitä. Teillä on täällä aivan ihana siis se joku luontopolkukin tässä vieressä. Kerro vähän siitäkin. Täällä on vähän niin kuin aktiviteetteja tällä alueella myöskin. No joo, kotiniemen luontopolku on ihan tuossa naapurissa. Joo. Ja se on siitä kivaa, että se on semmoinen 1,3 kilometriä, eli sopii hyvin lapsiperheillekin. Joo. Ja siinä on hyvin monenlaista luontotyyppiä, että siinä on niin kuin katseltavaa. Ja sitten siellä on näitä opastauluja, jotka kertoo alueen historiasta ja luonnosta. Ja sen polun varrella itsessään ei ole laavoja ja nuotiopaikkaa, mutta ihan siinä vieressä on myös sitten kylän ranta, ja siellä on sitten nuotiopaikka, että siellä voi ne eväät Oi, syödä. Oi, ihanaa, ihanaa. Eli tänne voi tulla ihan retkeilemään. Itse asiassa aika sopiva matka olisi pyöräillä tänne ja käydä ihan päiväretkelläkin siellä sitten. Kyllä, voi pyöräillä vaikka Keurusselän ympäri. Totta. Taikka sitten tältä alueelta sitten pääsee esimerkiksi tuohon läheiseen saareen, pääsee siltaa myöten. Joo. Siellä voi käydä retkeilemässä, taikka sitten mennä vaikka tuonne Pikiteen toiselle puolelle Roosinpohjaan, niin siellä on aivan ihania maastoja ja todella kauniita paikkoja. Hyvä. Ostin juuri maastopyörän, tulen kokeilemaan, lupaan. No hyvä, tervetuloa. Ja laitetaan tämän videon alle sitten myöskin linkkejä vähän siinä, että miten sinne luontopolulle pääsee, osoitteita ja sellaisia. Ja sulla on aivan ihana blogikin siitä, niin laitetaan sekin sinne alle liittyen tähän. Mutta palataan nyt tähän Pihlarantaan ja siihen, että paikalliset voi tulla tosiaan heittämään vaikka sen talviturkin nyt tällä lailla keväällä. Missä vaiheessa meinaat avata nämä ovet tänne vuokralaisille? No toukokuun puolessa välissä, niin joo. En tiedä kuinka paljon ne asteet on tuossa Keurusselässä siihen mennessä lämmenneet, mutta toivoisin nimenomaan sitä, että miksi odotetaan sitä juhannusta tai kesäkuuta, että aloitetaan sen kesästä nauttiminen, kun tänne voisi tulla sitten katsomaan, kuinka luonto herää, kuinka vihreä väri lisääntyy ja mitä tapahtuu tuossa järvellä, linnut tuossa vesivät ja muuta, niin joo. Pidennetään sitä omaa voimaantumisen aikaa, kesän aikaa. Kyllä. Ja täältä löytyi semmoinen mökötyskellarikin tuolta. Joo, Sari testasi sen jo. Mä kävin mököttää siellä. Mä kyllä meinannut osata, mutta mä yritin parhaani. Ja sitten teillä on aivan ihana sauna täällä. Montako henkeä
takapuolta sinne mahtuu. 4 vierekkäin ainakin. 4-5, joo. Sauna on pyllyn koosta. Sauna on ihan uusi ja sieltä on aivan ihanat näkymät tuohon järvelle suoraan lauteilta. Just näin. Joo. Hei, sitten täällä on nuotiopaikka tuossa meidän vieressä. Ja kuuluuko tähän vuokraan niin kuin saunapuut ja sellaiset kaikki, että ne kuuluu? Saunapuut kuuluvat ja sitten meillä on paljon ulkopelejä. Okei. Mutta sitten jos sataa, niin on myös sisällä lautapelejä. Joo. Ja tämä pihapiiri on niin iso, että tässä voi niin kuin isonkin perheen kanssa hyvin pelata kaikkea. Pelata vaikka jalkapalloa tai ihan mitä tahansa. Että... Joo, siitä ollaan saatu palautetta, että on niin kuin tilaa. Joo. Ja turvalliset portaat tuonne rantaan, sen heti huomioon tälleen mummina, kun on tämmöinen vilkas 2-vuotias siellä mummin rakas, niin olisi turvallista tulla myöskin sitten pienten lasten kanssa tänne. Mitäs tuo uimaranta, siitä pääsee uimaan laiturin päästä? Siitä pääsee laiturin päästä uimaan ja tuossa on tosiaan hiekkapohja. Joo. Ja ei se nyt niin matala ole kuin jossain isohiekassa se ranta, mutta kuitenkin, että lapset, jotka osaavat uida, niin voivat ihan hyvin tuosta sitten mennä. Just näin. Kyllä. Tuleeko sulla mieleen vielä jotain sellaista, mitä sä haluaisit kertoa nytten meidän katselijoille tuolla toisella puolella tästä teidän ihanasta paikasta? No mä sanoisin, että itse saapuminen jo tänne mökille on ollut joillekin elämys. Semmoinen kylätie, missä on asutusta ja viljeltyä peltoa ja tuo järvi tuossa näkyy, niin se on joillekin eksoottista, vaikka se on meille aika tavallista. Kyllä, ja siis itse asiassa toi oli tosi sellainen niin kuin kutsuva toi, kun siinä oli sitä kiviaitaa ja siinä oli tosi, tosi kiva. Ja sitten se, että katselin niitä kylttejä tosiaan sinne luontopolulle ja sinne, niin tuli heti sellainen olo, että hei, täällä voi tehdä kaikkea. Tämmöisenä vähän aktiivisena ihmisenä aina kaipaa vähän sen levon lisäksi tietenkin jotain. Niin, ja minusta on aika absurdia, että me tunnetaan joku ulkomaan kohde paljon paremmin kuin meidän oma kotikunta tai mitä naapurikunta, esimerkiksi tuo Mänttä tai sitten Jämsänkoski Koskenpää tuossa ihan lähellä tarjoavat. Että ei muuta kuin sitten auto nokka sinne suuntaan ja tutustumaan sitten. Joo, mikä on muuten lyhin? Onko se niin kuin 1 vuorokausi, teillä on se lyhin vuokrausaika täällä? 2 vuorokautta. Joo, niin justiinsa. 2 yötä. Joo, eli hyvä viikonloppukohde. Ja nyt hei paikalliset keuruulaiset ja sitten kaikki muutkin tietenkin, niin ottakaapas yhteystiedot sieltä videon alta sitten ylös. Ja tämähän oli tulossa sinne meidän keuruupuotiin kanssa. No kyllä, tosiaan. Joo, tässä vielä parhaikaa sitä rakennetaan vielä sitä Liisa ja Liisan kauppaa, mutta Piilarannan kauppaa. Mutta kyllä se sinne tulee, niin seuratkaapas sitä keuruupuodin osoitetta, niin sieltäkin löydätte vuokrauskohteet. Ja nyt sieltä Airbnbin kautta sitten. Kyllä. Joo, hei. Ihanaa kevättä ja toivotaan, että kaikki ryntäävät tänne ja tästä se kesä alkaa kohta. No niin, tervetuloa. Hyvä, kiitos.